kuumaa päivää. Tänään olisi tarkoitus tähän Sarin Ford Focus, 12 vuosimallin Ford Focus 1 litraseen EcoBoostiin, niin tehdä perushuollot, vaihtaa suodattimet ja sitten tehdä toi tulppien vaihto. Se on nyt semmonen, mitä ei ole aiemmin tullut tehtyä, mutta mä aloittelen sillä, että laitan tuo öljy valumaan tuolta ja sitä varten niin täytyy 2.7 torksilla ottaa täältä tämmönen pohjapanssari auki. Ja mä oon tehnyt sen silleen, että mä oon avannut vaan täältä etupuolelta nämä torksit ja sitten laskenut sen tuohon alas, niin etten ole irrottanut koko mööbelissäni, koska se on tosi pirullinen laittaa tuolta perästä noi torksit paikalleen. Mutta mä aloittelen sillä, että availen tuolta tuon, niin pääsee käsiksi sinne öljyroppuun ja aikanaan sitten myös sinne öljyn suodattimeen, joka sekin on kyllä aika pirullisessa paikassa. Sitten kokeillaan valuttaa öljyt pihalle. Se on 13 millinen. Se on täällä takapäässä. Tää pultti, tää proppu. Ja noin. Ja nyt on. Pitäis olla aika notkeeta kamaa. Tää on ollu just liikenteessä, niin pitää koittaa sille, ettei ihan hirveesti lentä sitä käsille, kun se voi olla aika viittavaille tosi kuumaa. Kyllähän sitä käsille aina vähän tulee. Pientä sitä nyt juoksee pihalle. Otan vielä tuo yläkorkki. Niin sitten kun tuo tuosta vähän hidastuu, niin katsotaan se suodatin tuolta takaan. Joo, mä otin tuon renkaan irti, niin paremmin näkyy, että missä se on se suodat. Eli tuolla näkyy valkoinen suodatin tuossa kohtaa. Se on tosiaan täällä moottorin takana ja vielä vähän tuolle yläviistoon, niin se on semmonen aika tympeä ottaa, varsinkin kun ei ole mitään tuommoista niinku rasvamonttua tai vastaavaa, mutta ihan tuolla suodattimen avaustyökalulla se sieltä kyllä lähtee. Niin tai onko tää nyt niin pahaa paikka kumminkaan, mutta vähän tämmönen tympee. Vähän löstetään sitä ja otetaan sitten tuo öljysammio, kun sehän on aina öyhäyttää sitten sieltä öljyt naamalle ja kaikkialle muuallekin. Maailmaan ja vaikka öljy onkin maasta, niin nyt sitä ei haluta tonne laskea. Näin, se alkaa tulemaan jostakin aivan mystisistä paikoista. Ei ihme, jos ei putoa tuonne pyttyyn vielä ja läsät öljyä kaikkialle. Ja näissä öljyn suodattimissa pitää sitten katsoa, että se tiiviste tulee tässä mukana pois, ettei käy silleen, että se öljyn suodattimen tiiviste jää tuohon
auton runkoon ja sitten siihen ruvaa toisen suodattimen tiivisteen kanssa, niin teo alkaa sitten falskaamaan. Noin, nyt se saa siinä vähän aikaa tiputtaa ja pitää vähän pyyhkäistä sitä öljyä pois. Jee, sillä aikaa kun tuo vuotaa kuiviin tuo auto, niin katsotaan tätä öljyproppua. Eli siinä öljypropussa niin siinä on tämmönen kumitiiviste. Tää on euron maksaa tää kumitiiviste, niin mä oon sen joka kerta vaihtanut. 20 tonnin välein mä oon tähän öljyt vaihtanut. Se tulee vaan tuohon uraan, joka tuolla näkyy tuolla pohjalla. Eli se tulee itse tähän öljyproppuun, eikä sinne niin kun, että se on ihan tiviisti tuossa kiinni tuossa propussa. Vanha tietenkin pois sieltä jollain koukulla tai vastaavalla. Okei, sitten uutta suodatinta paikalle ja ton tiivisteen mä aina pyöräytän pikkusen öljyä siihen tiivisteeseen ja tuo vähän tota seutua koitan pyyhkästä. Niin ettei sinne kumminkaan menis mitään skykkeliä. Ja. Tämähän meni nyt kohtuudella paikalle, vaikka oli vähän tämmönen asento. Ja ton mä oon kiristänyt ihan käsikirjoilla, etten oo mitään avaimia käyttänyt siihen hommaan. Nyt räiskähti öljyäkin naamalla. Enää vartta pitkin valuu öljyä. Noin. Sitten vähän pyyhitään tuota seutua. Okei, sitten pitää muistaa lisätä sitä öljyä, kun on laittanut suodattimen ja propun paikalle. Sitä ei passaa unohtaa. Ja aiemmin laittanut tää Castrolilla ollut tämmöstä Vortin kanssa yhteistyössä tehtyä 5V20, missä lukee niinku oikein erikseen, että For Eco Boost Engines. Ja nyt niin tuota öljyä ei enää löytynyt sitten Motoneetsistäkään. Et ilmeisesti ne on niin kun, vaihtanut sitten tätä etikettiä nyt sitten tässä välissä. Eli ihan sama tuota, niin 5V20E on se. Eli ihan siis sama tavaraa viskositeetiltään tuon kanssa. Ja 4,1 litraa sinne menee tuota öljyä. Ja mä oon itse käyttänyt tätä tämmöstä öljykannua erikseen. Sillä saa paljon tarkemmin laitettua kuin tuosta purkin kyleestä katsomalla. Mutta siinä ei ole sen kummempaa kuin tuosta vaan korkki auki ja öljyä sisään 4,1 litraa. Sittenhän se huomaa siinä vaiheessa, että oliko muistanut laittaa propuut ja suodattimet paikalle, jos jalat kastuu. Okei, sitten kun nyt on öljyt vaihdettu, seuraavaksi niin toi moottorin ilmansuodatin löytyy tosta kohtaa tuon muovin alta. 8-millinen avain, jos en väärin muista. Itse asiassa 7. Ja 1, 2, sitten 3 ja 4 kiinni. Eli ne avataan. Tämä onkin nyt jännittävä. Täältä voi paljastua aina kaikenlaista. Viimeksi oli pikkulintu. Tai pikkulinnun raato tietenkin. Nyt on puhasta. Miten tämmöstä suodatinta edes vaihtaa, kun on näin puhas ja hieno suodatin? No, laitetaan kumminkin uusi paikalleen.
Ok. Samannäköinen suodatin lähtee vaan tuolta mukavasti. Otetaanpas vielä kuitenkin imurilla pikkusen tuolta. Okei, sitten uusi suodatin paikalleen omaan klunssiinsa. Ja tuolta päästä niin se menee, siellä on tommonen ura, mihin sen pitää asettua, että se menee tiviisti. Sitten arkku kiinni, omaiset on nähnyt. No niin, tervetuloa tänne apukuskin jalkatilaan. Täältä löytyy se raitisilmasuodatin. Se on vähän tommossa jännässä tai kenkussa paikassa täällä jalkatila syövereissä. Sieltä lähtee ensin tämmönen muovikansi. Sitten lähtee itse tää suodatin. Muistaakseni siinä on semmonen lipare, josta saa jopa kiinni. Mutta muistikin saattaa tietenkin pettää. Tää taisi olla aktiivihiili, tää mikä mulla täällä on ollut aiemmin, mutta nyt oli vaan tarviketta tuolla Motonetissä. Mannin suodattimia mä oon käyttänyt noin öljy ja moottori, tai öljyn suodatin ja sitten moottori ilman suodatin. Täältä se tulee tää mötkylä. Siinä se nyt on. Haetaas tuolta toi, on tähän skykkeä tarttunut. Haetaas tuolta uusi suodatin. No niin, uusi suodatin on tässä ja siinä on tommonen nuoli. Miten päin se ilma siellä kulkee ja mä oon nyt se itse pähkäillyt niin, että se tuolta keulan suunnasta tulee tänne päin se ilma ja sitten mä sen nuolen laitan tänne ohjaamoon päin ja toivottavasti mun päättely on aukotonta. Ja tää on vähän semmonen kenkku laittaa tuonne. Tää on jotenkin kauhean ahas tää paikka. Mäpä tusaan sitä tuonne sisälle. Mä otan ton kameran nyt pois, niin on vähän enemmän tilaa vielä. Joo, nythän mä muistin, tästä lähti tämmönen tuommonen joku suoja eestä pois, niin tähän tuli vähän enemmän tilaa laittaa siellä. Nyt se on tuolla paikallaan toi suodatin ja siihen tulee tuo muovikanti enää päälle ja sitten se on vaihdettu. Siirrytään tulppien vaihtoon. Okei, ekana pitää avata öljykorkki. Sitten ottaa tää suojus tästä pois. Ja tuolta löytyy nyt sitten noi sitten nää tulppien hatut. Ja mä teen näihin pienet merkit kynällä, tussilla, että mikä on mihinkin. Niin sitten mä varmasti laitan ne oikeeseen paikkaan. Okei, mä katsoin netistä, että pitäis noi piuhat irrottaa noista hattujen päistä. Ja siinä on tommonen varmistus tai lukitus. Ja sitten se lähtee vetämällä siitä pois. Vaan kun ei lähde. Thank you.
Noin, eli se pitää vaan ottaa. Noi. Noin. Sitten noi on kahdella pultilla jokainen kiinni. Tuo taitaa olla 8. Ruvetaanpa aukoon niitä. Noi mä löysytin. Ne on näin jo kauhean kovaa. Se oli joku aika pieni tuo. Pitää vielä varmistaa se kiristys. Momentti. Mulla tämän kokoinen avain taitaa löytyä momenttiavaimeen sopiva, mutta noitten tulppien kanssa mulla on haastetta momentin suhteen. Se pitää laittaa 15. Mitähän hittoa se on, mies se arvo. LPS vai mitähän se oli. Mutta mulla ei ole sen kokoista päätä, jolla mä saisin sen tulppa-avaimen laitettua siihen kiinni. Niin mä joudun sen tekemään sitten käsi. Eli otetaan pultit pois ja sitten nostetaan täältä tää tulppa-hattu. Ja nyt niinku huomaatte tässä, kun mä höpöttelen niitä näitä, niin en tosiaankaan ole mikään automekaanikko. Tämänkin nyt ekaa kertaa teen ja siellä varmaan nauretaan siellä päässä. Elikkä taaskaan jo opetusvideo. Katsotaan tuonne. Siellä ne tulpat näkyy. Missä ne näkyy? Tuolla. Ne on tolleen vähän niinku tuolla näkyy. Niin tolleen vähän vinossa. Se pitää ottaa huomioon, kun laittaa niitä paikalle, että se ei niinku suoraan 90 asteen kulmassa ole toi tulppa siellä. Ja 14 milli tulppa-avain. Pitkä. Ja näitten pitäisi lähteä aika vähällä voimalla. Miltä näyttää? Ei näytä kauhean karstaselta tuo tulppa. Laitetaan sinne uusi. Mulla on Bossin tulpat nytten sinne uusi paikka. No niin, uusi tulppa on nyt siinä. Sitten koitetaan löytää tuolta toi lovi. Sinne se tuntui menevä. Hyvin kierteille. Eli 15 foot LPS. Mä nyt laitan semmoselle tiukkuudelle, kun se oli sun arviolta, kun mä sen käsin aukasin. Ja siellä se nyt on, ja nyt tuo toistetaan sitten vielä kahdesti. Tässä on 3 pyttyä. No niin, nyt on kaikki 3 tulppaa vaihdettu, sinne kiristetty. Tosiaan momenttiavain tietysti olisi aina paras vaihtoehto, mutta tuo meni nyt käsi momentilla. Sitten samassa järjestyksessä, missä on otettukin, niin pannaan noi hatut paikalleen. Ja näissä taisi olla joku 3
Food LPS ja tää kiristys näissä, että ne on tosi, ne ei oo kyllä ollenkaan överi tiukalla nämä mutterit tai siis pultit. Jees, mäpä laittelen näitä paikalle, niin palataan taas sitten, kun voi jotain ihan siihen. Jees, ne on paikallaan. Ostoslistalle täytyy ehdottomasti laittaa toi pienempi momenttiavain. Tuo mun iso momenttiavain, se ei noin pieni ees mene. Se on muistaakseni 10 alkaa Food LPS, että siinä täytyy hommata se, kun kuitenkin näissä hommissa varmaan ne momentit olisi hyvä olla ohjeiden mukaiset. Että käsimomentti ei välttämättä aina ole se paras vaihtoehto. Eikä nyt on oikeassa järjestyksessä kytketty noi, kiristetty, piuhat on paikallaan kaikissa, lukitukset on laitettu paikalleen. Tuon kannen mä pesen vielä irtaalla ennen kuin laitan sen tuohon kiinni. Ja sitten katsotaan, että mitä on tehty. Tehdään viimeiset tarkastukset pohjapanssari paikalle ja sitten lyödään tää kone käyntiin ja ihmetellään, että mitä sitten tapahtuu. Okei, käydään sitten kertaalleen läpi. Aina hyvä kun lopettaa, niin käydään läpi, että mitä on tehnyt ja tarkastaa, ettei jää mitään työkaluja minnekään tänne, että lasit voi mennä rikki tai vastaavaa. Ja tähän aloitettiin nyt siitä, että tyhjennettiin ne öljyt sieltä pois. Sitten mä äsken kävin tarkastaa vielä, että öljyproppu oli kiinni. Sitten suodati oli kireillä siellä paikallaan. Pistin ton sen suojuksen paikalle. Ja se on tässä vähän semmonen tässä Fordissa, tää aika matala, niin se on siellä jonkin verran raapinut ja sieltä on kiinnikkeitäkin vähän jo irti, että se vähän kyllä roikkuu siellä. Mutta se on siellä paikalla alta otettu noi tunkit pois, että ne ei jää kun lähtee liikkeelle. Sitten öljyä on lisätty se 4,1 litraa koneeseen, tikun mukaankin näytti, että öljyä siellä on. Sitten tuo moottori-ilmasuodatin on vaihdettu, koppa on kiinni. Tuonne sisätilaan vaihdettiin se raitisilmasuodatin. Ja sitten tässä niin vaihdettiin ne tulpat. Siellä tuli tulpat, tuli kiristettyä kaikki. Tulpahatut tuli paikalleen. Hattuihin tuli 2 pulttia. Ne tuli kiristettyä kaikki. Ja sitten niin piuhat tuli paikalleen sinne tulppien päihin ja sitten suojakotelo päälle. Eli kaikki on nyt niinku tehty mitä oli tarkoituskin. Seuraavana on sitten koekäyttö, mikä hieman jännittää. Auto ainakin käy. Eikä nyt mitään hirmu huolestuttavaa kuulu. Mä käyn koeajolla ja kiitos seurasta. Toivottavasti kukaan automekaanikko ei pahoittanut mieltänsä. Käykää ammattilaisten luona tekemässä huolta, niin sitten ainakin ei tarvii jännittää, että onnistuuko vai ei. Tälleen kun itse tekee ensimmäistä kertaa jotain juttuja, niin siinä on aina pieni pelko persiissä, että tuleeko siitä parin sadan euron säästöstä, niin sitten useampien tuhansien eurojen kuluja. No niin, hyvää ja aurinkoista kaikille. Palataan taas.